Kemppainen, Parhaniemi, Liikala, Mertala. 3 kierrosta. Niin oli 3 kiekkaa vielä. Elikkä lippu nousee näin. Häkämies lähtee parhaiten, Kemppainen viereen. Tässä järjestyksessä Keskikallio myöskin asettuu sinne sisään laitaan ja onko 3. paikalla katsotaan. Mutta näin voi sanoa, että nyt on kyseessä Volvo Hannu. Häkämies keula paikalla ja eroaa Keskikallion, joka 2. paikalle asettuu nyt sen. Ja haukkasi hieman tuossa. Penkkaa Kyllönen haukkaa myöskin, mutta alkaa olla 100 metriä eroa jo Häkämies ja sen loppuporukka. Katsotaan 2. paikalla. Tuodaan onko Oppeli 59, eli kyseessä on Opel Astra ja viime vuoden voittaja Tommi Parhaniemi 2. paikalla. Keskikallio 3. mutta 3. paikasta on sitten viimeisempää taistelua. Keskikallio ohitetaan sisäkautta, Keskikallio heittää ulos. Se on vähän sen verran, että no niin hän haki jo sisäkautta uuden ohituksen ja on edelleen 3. paikka. 4. 102 Jukka Liikala. Ja auto 36, Kari Kemppainen, mustavalkea lippu kiilaaminen, 102 Jukka Liikala, mustavalkea lippu kiilaaminen. Elikkä mennään Häkämiehen johdolla ja kyllä pelittää komeasti ja on kyllä mielenkiintoinen nähdä, kun mennään tuohon yleiseen luokkaan, mitä Hannu tekee siellä. Tekee paljon. Elikkä edelleen mennään viimeiselle kierrokselle ja ero alkaa olla jo tosiaan nyt se 150 metriä ja niin kuin näette niin komeasti heittää tuonne suoraan päähän ja tosi tyylikkäästi käyttäytyy tää Hannu Volvo. Elikkä Keskikallio tällä hetkellä 3. paikalla ja Parhaniemi pitää tuota 2. paikkaa ja keltainen lippu edelleen, se on tuo Kyllösen johdossa oleva lippu tuolla pystyssä ja autot viksusti hiljentyvät. Ja kyllä on komea täällä oli ajolinja tällä herra Hannu Häkämiehellä tuossa pisteellä. Mikä siinä? Kattelee peilistä, että tulkoo työkin siellä takana. 2. paikasta edelleen taistella ja nyt sinne käy Keskikallio pääsee tuon sisälle, mutta ei aivan. Ei mennyt ohitse. Häkämies vetää vielä 50 metriä ennen penkkaa. On pikkusen rattimies ja vielä jatkaa tuonne lähtö suorallekin tätä menua ja lähtövoittaja. Häkämies 2. 59. Parhaniemi